Tervetuloa Antun matkaan. Moi. Eli katsotaan, miten toi Vinnervelin ohut titanikamina, tai ohuesta pellistä tehty titanikamina, ekalla kerralla saadaan viriteltyä käyttökuntoon, koska se ajan myötä kuitenkin toimii paremmin, mutta tässä alkuvaiheessa ekalla kerralla niin tämä on aika viheliäinen saada käyttökuntoon, koska tämä on näin päin rullalla ja tästä pitää tulla semmoinen parimetrinen putki. Eli jos meitä on kaksi tässä, niin sitten toinen saa auttaa, tuu vaan sinne päähän. Niin sitten pistetään tämä tähän ja lähdetään kiertämään. Älä vielä kierrä. Niin kuin näkyy, niin tämä auttaa heti vekkiä. Niin tällä yritetään saada tämä ensimmäisen kerran rullalle ilman, että olisi kauheita vekkejä. Noin mä saan sen täältä päästä ja nyt mä laitan nämä renkaat tänne päähän. Nyt tämän putken voi ottaa täältä pois ja sitten näitä tasaisin välejä. Tässä on hyvä olla nämä hanskat, kun ne on ohutta titanipelsiä, niin se on aika terävä. Noin. Suurin piirtein hyvin välein. Nyt voi vähän katsoa, että tämä on suurin piirtein suora, eli käännäpäs vastapäin, itteispäin, noin. Piipuhattu, niin laitetaan se tässä vaiheessa tuonne toiseen päähän. Eli tässähän tämä putki nyt on. Ei tullut ihan kuvan kaunis, mutta nyt kun kerran aloitettiin, niin katsotaan toi kamina saman tien tässä kohtaa, kun aurinkokin paistaa. Niin tämähän on tämmönen Vinnervelin noin kilon painoinen kamina ton piipun kanssa. Ja nämä muut hilppeet, niin ne on sitten siihen lisäksi siitä. Eli kun kansi pois, sen jälkeen voidaan täältä avata jalat. Näin. Sitten laitetaan luukunpelti kiinni. Avataan levälleen. Laitetaan toinen reuna noihin koukkuihin. Täältä näin. Ja sen jälkeen tää toinen reuna vielä kiinni. Näin. Siinä olisi kamina melko valmiina. Sitten tää tulipesä on tossa, niin laitetaan piippu toiseen suuntaan ja käännetään noi klipsit kiinni. No niin, se on siinä. Ja sitten pujotetaan toi piippu tohon koloon ja se olisi nyt käytännössä niinku valmiina näin. Mutta kun tätä lämmittelee muutamat kerrat ja kuumentelee, niin periaatteessa kun nämä renkulat tästä ottaa pois, niin tämä palautuu paljon huonommin rullalle, eli tämä jää tämmöiseksi ja sitten käsi rullaa sen, niin seuraavalla kerralla käytön jälkeen, niin tämähän pysyy tässä muodossa paljon paremmin ja on helppoa aloittaa taas käyttö, mutta sitten noihin kotateltoihin voi laittaa erilaisia läpivientejä. Tässä on tämmöinen valmis peltinen läpivienti, missä on 7 sentin reikä. Ja tää on nyt sitten semmoinen palosuojakankainen, mihin tein 7 sentin reijää ja tein siihen 3 viivaa läpi. Ja leikkasin sitten ihan Letermanilla vedin niin tulee tästä saa piipun läpi. Ja silloin se työntyy tosta ja molempia voi käyttää. Jos keveydellä on väliä, niin sittenhän tää on kevyempi. Täällä on oviaukko. Noin. Nyt tätä laitetaan vaikka
sillä ei ole nyt niin väliä, kun ei tähän nukuta, niin siihen johonkin suunnilleen ihan ei voi. Mä laitas ne siihen kohdalle johonkin. Ja mä annan sulle pari kiilaa, niin näethän ei voi ensin kiristää, kun toi nousee. Niin. Ei voi kiristää, mutta tässä on tämmöiset, onko näet sitten Y-kiilat, Y-pekit, niin vähän samanlaiset kuin on Hilleperin teltoissa. Nämä on aika kätevät ja hyvän tuntuiset, että näitä voi helpolla hakata sitten vaikka kivellä päästä. Sitten voidaan säätää sitten, kun ei, mutta nostan tätä. Kokeillaan, olisiko tossa kohdalla. En ole ikinä kotaa pystyt, tai sanotaanko näin, että vuoden 1984 jälkeen no lämmintä telttaa pystytellut, ja silloin sekin oli puolijoukkue teltta, ja sen pystyttäminen olikin vähän erilaista. Teetetään tohon kokeeksi. Hetkinen, vähän näin. Kuitenkin niin, että se olisi suorassa. Noihin nähden. Ja toi tiukassa, niin nyt voitaisiin kokeilla se salko sinne. Noin. Se meni aika hyvin nyt. Nyt me kiristetään täältä tuulen puolelta nää. Seuraava siitä, niin eli siinä on ne tarrat kiinni. Sitten siinä on näköjään se pieni kiinnikekki. Katsoppa, se tolppa on nyt vinossa, niin nosta sitä ylös ja vähän sinne vasemmalle. Niin varmaan korjaa tuota telttaakin. Tää. Onko se nyt parempi? On se nyt parempi, kun se on suorassa. Mut sillä oli aika suuri vaikutus tollakin. Joo. Löytyy tämmönen peite silloin, jos ei käytetä kaminaa. Ja sit kun laitetaan kamina, niin täältä voisi, täällä on tämän äsken näytetty suoja, niin laitan sen tästä päälle. Ja sit tuolla on vielä toi sadelippa, niin se ei kerää kaikkea sadetta. Niin. Tässä kohtaa muuten täytyy varoa, ettei noi renkaat niin tuppaa jäämään tällaisella tiukemmalla tonne toiselle puolelle. Sitten pujotetaan se täältä. No, se on siinä. Eli meillä on kaksi tämmöistä puolikasta maavaatetta. Sitten meillä on lisäksi vielä tuonne kaminan alle tämmönen kipinäsuojus. Siinä nyt kamina on paikallaan, maavaatteet suunnilleen. No, mitkä se on ensivaikutelmat? No, ihan hauska. Eikö se ookki? Tosi hauska. On tää nyt kuitenkin tilaa, että niin kauan kun tähän jättää rankin sen änkeä, niin siihen asti on varmaan aika hyvin tilaa. Pelti auki. Ai, eikö tässä olekaan pelti? Tonne. Tänne sopii maksimissaan ehkä 2,5. 30 senttiä on toi ulkomitta, niin ihan klapi ei sovi, mutta 2,5 klapi sopii hyvin. Noin, niin tätä
tehdään tää semmosella yläpuolisella sytytyksellä, jos se vaikka lähtis nätisti. Nää on tuolta vähän pienempiä puita. Tuossa on hyvää pintaakin. Humina käy kyllä vetoa ainakin. Tosin näyttää tulevan savua sivustakin. Mutta aika nopeasti lähti vetään kuitenkin. Joo, ainakin täältä ei tule enää yhtään. No niin, humina käy. Oliko sulla sitä vettä siellä? Varo sitä putkea sitten. Eli kahvithan me ajateltiin tässä keitellä. Hyvin siellä palaa. Alimmainen putki näkyy jo sinisenä ja se on tummunut koko matkalta. Katsotaan sitten, miten toi kankainen tulisuoja kestää. Jos ei kestä, niin vaihdetaan metallinen. Hyvin tuo hohkaa lämpöä kyllä. Kyllä. Aina pitää olla harjakaiset, niin meillä on telta ja kamina harjakaiset. Homma on onnistunut hyvin ja kova sometus on käynnissä. Pullaa on ja kaikkea löytyy ja hauskasti näkyy toi kaminanputki on tommonen siniharmaa tosta, kunnes sit pääsee tonne katorajaan, missä se sitten tuuli viilentää sitä. Täällä on ihan oikeesti varmaan 40 sisällä lämmintä. Aika hyvä hohkalämpö tossa ja semmonen muistikuva armeijasta, kun oli joku 2-30 astetta pakkasta ja puolijoukkuettelta, niin kolme putkea piti olla punaisena, että saatiin lämpöä sisälle. Jos Kipinä Mikko sammui, niin meinas palautuu saman tien. Ja tää on aivan samanlainen tällainen, että tää lämmittää sen hetken, kun siellä on tulta. Mutta tosi kova hohka tulee tosta ja sitten saman tien tulee tosta piipusta. Että kyllä se niinku lämmittää nyt. Täällä on liepeet auki, niin ei täällä voi häkääkään myrkytystä saada, eikä sitä nyt normaalista tulesta tule. Se tulee vasta sitten, kun alkaa hiilokselle menee ja veto loppuu. Olin tuossa jo niin innossa, niin unohdin, että tässä on tää vetopeltikin. Turhan tiuhaa palaa toi tavara tuolla. Sitä kun säätelee, niin kummasti vähenee puun kulutuskin. Hippis. Telto. Kotateltalla ja kaminalla. Näyttää sitten, että rupee kiehumaan. Kohta kiehuu. Ei muuta kuin anna mennä vaan. Sinne tulee aika paljon vettä. Laita. Ei toi varmaan siitä niin kerke. No. Onko sinne pari puuta voi heittää? No voi roskasta. Tää? Kipun kokeen. Älä polta sormia. Se varoittaa.
vähän sivuja. Sehän tässä kotateltossa on hyvä, kun tässä on maata. Mm. Ei ole niin väliä. Ei kastu itse, vaikka kaataisikin vähän vettä. Kun... Mä otan tosta hörpäin. Hyvä on. Mitäs pullaa meillä on? Elo, se hedelmäinen superboosti. Superboosti? Joo. Onks meillä nyt niinku superboostit täällä muuten? Meillä on. Nyt tämmönen mökki meillä täällä on. Että korkeustila on, että meikäläinen sopii kyllä istumaan täällä. Ja tosin nyt mä en istu, mutta voisin kokeilla sitäkin. Eli nyt mä istun täällä ja ei ylety edes käsi kattoa, että ihan... Sillä on sinänsä merkitystä, sillä saako käden kattoa, mutta sitten kun ton piipun alaosa on nyt ilmeisesti aika hyvin kuumentunut, niin seuraavan kerran kääntää ylös alasin, niin se kuumentaa ton toisenkin pään. Et keskiosa voi olla vaikea saada lämpiämään kunnolla, mutta katsotaan miten tää piippu tosta rullautuu sitten taas kasaan. No niin, nyt alkaa meillä olemaan hella jähtynyt, niin voidaan ruveta purkaan leiritys. Jos mä avaisin oven tuolta, niin mä pääsen ulos. No niin, jos nyt muistatte, millainen tää piippu oli tässä sitä ennen, niin tämähän oli semmonen toisinpäin käyrä ja nyt tää täytyy saada toisinpäin, elikkä veikkaan, että seuraavan kerran kun tän laittaa päälle, niin tää kietoutuu paljon helpommalle. Mä rupeen nyt täältä sitten rullaamaan tätä näin päin. Ei ne vekit tuossa pahalta näytä, niin kun, ei tossa, ne näytä. Kun sä rullasit. Niin tota. Nythän tää, kun mä löysään tän, niin tää tuleekin pitkittäin seuraavalla kerralla. Se on suhteellisen siisti. Ei muuta kuin jalat tonne sisälle. Mä oon muotoiltu niin, että ensin tää luukun jalka ja sit toi toinen. Sitten täältä koukut auki molemmilta puolilta. Noin. Pellit päälle ja sitten tuo luukku tosta auki. Ja tästä niin piippu ja luukku eri suuntiin. Ja se on siinä. Kodan toi säilytyspussi on aika pieni, että nyt yrittää saada tää hyvin rullattua sinne tangon tänne sisälle. Täytyy kotona pestä. Oliko sun nää tikut sieltä? Ei mä laita tänne. Semmonen kahvihetki, että miten meni? Hyvin. Että onnistu oikein. No niin. Oikein toinen. Mut hei, me lähdetään käppäileen täältä metiköstä pois ja tota noin, niin
Kiitos, kun jaksoit katsella, ja seuraavaa kertaa. Moi moi. Moi moi.